siniristilippumme. Sulle käsin vannomme sydämin. Sinun puolesta elää ja kuolla. Kommunisti! Mitä? Miksi tulet aina huutamaan samaan aikaan, kun laulan lippulaulua? Älä loukkaa minua. Miksi tulet huutamaan, kun yritän olla isänmaa? Nyt kyllä kaivan lipastoni ylälaatikosta jatimatikin. Kuole, kurja kommunisti! On niin kerro kommunisti, ettei osu jatimatikilla. Heitä jatimatikkini lampeen. Plumpsis. Yritän nyrkillä. Oi. Voi vitja, miksi aina hakkaan kommunisteja? Minun ei kannattaisi hakata niitä, koska kommunistikin on ihminen. Poliisi, menit hakkaamaan kommunistia. Sen tein. Nyt lähdet lusimaan. Hyvä on. Saanko ensin heittää nyrkkini lampeen? Saat. Plumpsis. Nyt tuli lähtö. Väliaika. Kahvia ja pullaa. Tervis.